No niin. Menes nyt ostoksille ennen kuin kaupat menee kiinni. Etkä tuo mitään muuta kuin mitä listassa on. Mutta jos jotain unohtuu, niin menet kyllä heti sitten takas. Joo, ei unohdu. Onks varma ja? Varma on, ja. Niin, mutta ette unohda nyt sitten, kato, luet järjestyksessä. Joo, en unohda. Joo, mutta kato, jos sä ajattelet, että sä saat toiselta osastolla toinen, sit sä... Mä en ajattele. No sen mä tiedän. Ostan, sen mä tiedän, mutta että meinaa vaan, että jos osta järjestyksessä ne. Moni kyselee, miten sinne Forumin parkkitunneliin sitten ajetaan. Se on helppoa. Tässä mä tulen länsisuunnasta alas Simonkatua. Mannerheimitietä ja asemalta päin pääsee myös. Siellä vilahtaa linjoautoasema. Bussillakin Forumiin pääsee mainiosti. Joo, ja nyt jo mennään alas ajotunnelia. Ja tilaa on. Leveä kaistatie Puomille, josta saa parkkiin. Se kannattaa ottaa mukaan. Ostosten yhteydessä sitä näyttämällä saa parkkiedun polettina tai rahana. Katsokaa nyt. Tilaa on, vaikka HJK on pelata. Takin tämä poika jättää auto. Täällä ei sada, ei tuule, ei tarvita kalossa ja lämpöä piisaa. Ajaa, missä se Samperin ostoslista olikaan? Päivää. Päivää. Ottaisin palaisen juustoa. Hetkinen sellaista, se on pilkkuja. Mikä se on? Homejuustoa. Ihan tossa. Olis pitänyt muistaa. No joo, tässä alkaa olla vähän niin kuin aivotkin homeissa. Jotakin vaan. No niin, siinä se on lista ja lasti. Ja hetkinen, ostoslistan mukaan. Ihan kaikki. Ja pari lisähankintaa. Niitä kun tulee täällä tekstissä tehdyksi, kun on niin paljon herkkuja. Ja joo, ja parkki. Parkkilippu, se... Tässä, joo. Edut pois, sanoo edustaja. On tää mahtavaa. Tuolla katujen varsilla, kun parkkaat mittareihin, niin kuka kauppias antaa sulle parkkirahaa? Ei kukaan. Muistuukin mieleen yksi vanha juttu, kun kaveri kysyi, että tiedäks mä ketään huokeeta asentajaa, joka korjaisi sen auton. Mä sanoin, että jätä se vaan mittaripaikalle pidemmäksi aikaa. Kyllä joku sen aikanaan korjaa. Mä en enää palele ulkoparkkipaikoilla niin kuin ennen. Voi ei. Sellaista se oli ennen. Nyt tässä vaan lämpimässä autossa körötetään Puomille leimattu lippu tuohon. Ja simpsala bim, Puomi aukenee ja tämä poika kurvaa ulos. Himputti, se kukkapuketti unohtui. Ja sehän sanoi, että jos jotain unohtuu, niin uusiksi meni. No, tämä poika ajaa takaisin Puomille. Thank you.